Lastensuojelun ytimissä. Eriarvoinen lapsuus. Iloisen talon kellarissa. Katsokaa. Katsokaa. Tämmönen hieno lastensuojelulaki. Ihania koulukirjoja. Sosiaalialan normatiivinen perusta. Kaikki nyt. Lisää on. Aina tulee lisää. Tämmönen kunnallinen sosiaalipolitiikka. Hauskaa. Vielä. Kuka vastaa? Kuka vastaa? Näin paljon lukemista. Ajatelkaa, kyllä koulukirjojen lukeminen on kivaa. Mä järjestän nämä koulukirjat kaikki tähän, niin sitten näitä voi lukea, niitä on vielä paljon lisää. Sitten mä voin tilata niitä lisää, aina vaan tulee lisää. Sitten on paljon koulukirjoja.